Jo 130 vuoden ajan on Helsingin Pantti vastannut suomalaisten arkisiin rahahuoliin tarjoamalla pienlainoja tavarapanttia vastaan. Yhteiskunnalliset olosuhteet ovat vaihdelleet suuresti ja samalla on tarve lyhytaikaiselle lainalle elänyt ajan mukaan. Vuonna 1882 liike-elämä alkoi vilkastua Helsingissä, jonka asukasluku tuolloin oli 45 000. Alempien yhteiskuntakerrosten lainamarkkinat toimivat tuolloin hämäräperäisten koronkiskureiden voimin. Vuonna 1882 Helsingin panttiosakeyhtiö avasi Helenankadulle konttorin, jonka ensimmäinen laillinen panttilaina 35 markkaa myönnettiin nimettömälle lainaajalle 6 kyynärän kangaspakkaa vastaan. Kysyntä lailliselle panttilainalle oli niin voimakasta, että kasvun tueksi yhtiö rakennutti huomattavia uusia kiinteistöjä Helsingissä. Ensimmäisen maailmansodan syttyminen aiheutti yhtiön piirissä huolta turvallisuudesta. Sisällissodan osapuolet suhtautuivat kuitenkin panttilainakonttoreihin suojelevasti ja kaupunkilaisten tarpeisiin pystyttiin vastaamaan myös hankalina aikoina. Itsenäisyyden alkua rasittivat inflaation vuodet. Ostovoima heikkeni ja kansa oli kasvavassa määrin panttilainaamon luukulla. Kaupungin väkiluku ylitti jo 4 miljoonan ja myös uudenlainen kohderyhmä, keskiluokka, löysi tiensä pantin asiakkaiksi. 30-luvun lopun merkit toteutuivat Suomessa, kun Suomikin joutui mukaan toiseen maailmansotaan. Sota verotti yhtiön henkilökuntaa ja rajoitti konttorien aukioloaikoja, mutta toimintaa pystyttiin silti ylläpitämään. Sodan jälkeen maan talouselämä oli täysin lamaantunut. Yhtiö eli mukana vaikeuksissa ja auttoi kansalaisia saamaan lainaksi nopeita pieniä summia, jotta pienet laskut eivät kasvaisi suureksi ongelmaksi yksilön elämässä. Myrskyisen 40-luvun jälkeen 1950-luku tuntui suorastaan värittömältä. Yhtiö keskittyikin kiinteistöomaisuudesta huolehtimiseen. Inflaation nakertaessa rahan arvoa kiinteästä omaisuudesta kannatti todella pitää huolta. 1960-luvulla Suomessa rakennettiin hyvinvointiyhteiskuntaa. Kun kansalaisten aineellinen omaisuuden määrä kasvoi, niin samalla myös lainatun rahan määrä lisääntyi. Kehitys jatkui läpi 1970-luvun. 1980-luvun alussa yhtiölle saatu uusi omistaja, merkittävä rakennusalan konserni, kasvatti lainapääomaa niin, että vuonna 1982 saatiin aikaan miltei 80% kasvu. Yhtiö siirsi toimintaa pois vanhoista kiinteistöistä uusiin moderneihin konttoreihin, jotka lisäsivät toiminnan avoimuutta ja houkuttelevuutta. Toiminta laajeni myös Turkuun. Jalometallit ja arvopaperit lisääntyivät lainojen pantteina. Kulutusmarkkinoiden ylikuumentuminen vaihtui 90-luvun alussa kierteeksi, joka huipentui vuonna 1995 kahden suuren liikepankin fuusioon. Nyt uuden Merita-konsernin tytäryhtiönä Helsingin Pantti-osakeyhtiö osti myös kilpailijansa Helsingistä. Ennen vuosituhannen vaihtumista Helsingin Pantti hankki Tampereen Pantti Oy liiketoiminnan. 2000-luvulla internetin mahdollisuuksien laajetessa panttilainan kilpailijoiksi ilmestyivät lukuisat pikavippiyhtiöt. Pienlaina tuli voimakkaasti markkinoinnin keinoin kuluttajien elämään. Samalla omistajavaihdosten myötä Helsingin Pantti-osakeyhtiö laajensi konttoriverkostoa koko maahan, kattaen myös niiden tarpeet, jotka pikavippiä eivät halunneet tai voineet ottaa. Uuden ajan kynnyksellä merkittävimmäksi pantiksi ovat nousseet jalometallit ja korut, joiden suhteen on voitu tarjota asiakkaille jopa parempia hintoja panttaamalla kuin myymällä. Nyt ja jatkossa, kuten 130 vuoden ajan, Helsingin Pantti-osakeyhtiö on kansalaisten turvana akuutin rahan tarpeen iskiessä. Helsingin Pantti 130 vuotta, jotta pieni summa ei olisi suuri este.